Tervetuloa saarelle. Tällä kertaa mä oon täällä yksinäni ja halusin kertoa teille vähän tästä nyt, että mitä tapahtuu, mitä ollaan tekemässä, minkälainen tästä kanavasta tulee. No sitähän ei vielä oikeastaan tiedä, mutta pikkusen jotain suuntaviivoja on selvillä. Ensinnäkin tämä saari, missä nyt ollaan, tämä on sellainen turvapaikka mulle. Tämä on ollut meidän perheessä jostakin 40-luvulta saakka. Isoisäni joskus tämän on hankkinut ja mä oon oppinut täällä kävelemään ja olen nyt palannut tosiaan Suomeen vuosien jälkeen. Mutta kerron pikkusen nyt tästä, että mitä tässä on tapahtunut ja tavallaan, että miten ollaan nyt tultu tähän pisteeseen. Viimeinen 5-6 vuotta, sanotaan viimeiset 6 vuotta reilu, on ollut sellaista myllyä elämässä, että välillä tuntuu, että taju lähtee ja jos olisi nuttura, niin se olisi lentänyt jo moneen kertaan jonnekin. Tuossa kattelitte noita EFT-videoita varmaankin ehkä, mitä ollaan tehty Katrin kanssa täällä EFT-naputtelusta. Niin siinä pikkusen käy ilmi, että tavallaan pieni semmoinen läpileikkaus siitä, että mitä on tapahtunut. Mutta lähdetään nyt vaikka siitä, että 6 vuotta sitten huhtikuun 2. päivä puolisoni siirtyi ajasta ikuisuuteen ja todella lyhyeksi jääneen sairastamisen jälkeen, mikä oli tosi äkkinäinen tämmöinen kuolema ja 2020 ja keskellä tätä pandemiaa, tai ei se ollut keskellä, se pandemia oli just alussa. Ja me oltiin palattu Kostarikasta sen takia, että hän oli sairastunut. Meidän oli tarkoitus jäädä sinne tekemään asioita ja olemaan vapaaehtoistyössä maailman suurimmassa Plant Medicine Retreat-keskuksessa Rytmiassa itse asiassa. Ja tämän kuoleman jälkeen, niin tästähän alkaa semmoinen setti, että kaikki nämä 6 vuotta, mitä kaikkea on tapahtunut. Elokuussa 2020 alkoi lennot takaisin sinne Kostarikaan ja ympäri maailmaa tietenkin siinä samalla, mutta mä olin ihan varmaan, olisiko ollut 3. kone, kun lähti Suomesta ja sitten tuolta, olisiko ollut Frankfurtin kautta lensin sinne ja 5. päivä elokuuta sitten pääsin Kostarikaan. No mä olin ajatellut sen asian tällä, mutta oli kutsuttu sinne, se resortti Rytmi oli kiinni ja mut oli kutsuttu sinne tavallaan omistajan henkilökohtaiseksi vieraaksi, että mä pääsen sinne ja saan alkaa hiilaa tätä suurta menetystä ja näin päin pois, mutta tässähän kävi vähän toisella tavalla. Me avattiin siellä ovet, se oli marraskuu, vieraita rupesi tulemaan ja siinähän kaikenlaista tietysti se oli mielenkiintoista, kun matkustusrajoituksia oli vielä ja muuta, mutta aika nopeasti sitten tupa täyttyi ja tammikuussa 2021 siinä oli kaikenlaisia muutoksia tapahtunut siellä sitten, niin 2021 tämä omistaja katsoi mua siinä yksi aamu ja rupesi pohtimaan ja lyhyestä tarinasta tai pitkästä tarinasta tiivistetty, niin hän ehdotti mulle, että jos mä ottaisin sen holistisen puolen haltuuni siellä resortissa ja niinhän siinä sitten kävi, että olin ajatellut olla siellä 3 kuukautta, niin 3 kuukautta sitten muuttui reiluksi 5 vuodeksi siitä. Ja mähän jäin sitten sinne. No loppupeleissä sitten asiat vähän organisoitu ja muutaman vuoden jälkeen se oli niin iso se paletti, että mä sanoin, että nyt yhdelle ihmiselle tässä on ihan riittävästi ja vähän liikaakin ja otin sitten ja sovittiin, että mä otan sen seremoniatiimin, sen ayahuasca-seremoniatiimin haltuun ja suomalaisella päättäväisyydellä ja uskomattomalla forssella pistin sen homman pyörimään ja kuntoon ja palkkasin ihmiset ja rakensin sellaisen kansainvälisen, olisiko siinä hetkessä ollut joku 50 hengen tiimin ja hoidin kaikki mitä nyt tällaiseen johtamisjuttuun kuuluu, mutta se oli tosi mielenkiintoista, koska ihmisiä oli siis toki Suomesta, Jenkeistä, Kostarikasta, Kolumbiasta, Israelista, Iranista,
Argentiinasta, Saksasta, ympäri maailmaa. Tälleen iso kuvio. Ja mähän siis olen aikoinani ollut Finnairilla yli 20 vuotta ja sieltä lähtenyt 2012 tekemään näitä niin sanottuja henkisiä hommia, että ihan sillä perusteella, että kun olin ollut työjohtajana ja muuta silloin aikanaan tuolla sinivalkoisilla siivillä, niin tämä isäntä päätti sitten mulle ehdottaa, vaikka hän niin kuin minusta sillä tavalla niin kuin taustoista tiennytkään välttämättä, niin luotti siihen yhteiseen energiakieleemme, että meikäläinen pystyy sen homman haldaamaan. Ja niin kuin sanottu, niin tästä hiilinki-matkasta tuli vähän toisen näköinen matka. Kun mä ajattelin, että se on niin kuin sitä henkilökohtaista hiilinkiä, niin mä aina sanonut, että kun joku suuri menetys, muutos, tragedia ihmisen elämässä tapahtuu, niin on tietyn tyyppisiä juttuja. Yksi alkaa juomaan, yksi alkaa syömään lääkkeitä ja sitten on se yksi tyyppi, on niitä varmaan muitakin, mutta sitten on se yksi tyyppi se, mikä menee töihin ja pistää sen kaiken surun, trauman niin kuin työntekoon ja se oli minä. Ja mähän tein siis ihan hullun lailla töitä siellä ja tapasin kaikkien näiden vuosien aikana, sinä aikana kun mä olin vetämässä sitä tiimiä, niin voisi sanoa, että mun käsien kautta meni semmoinen vajaa 20 000 henkeä. Vajaa 20 000 henkeä, että ei ollut ihan 20 000 tullut täyteen, kun mä sieltä läksin. No miksi mä läksin sitten sieltä takaisin tänne Suomeen, niin se on sitten taas ihan oma lukunsa se. Ja vuosi sitten helmikuussa, eli 25 helmikuussa, mä olin muuttanut, mä asuin siellä 3 vuotta siellä resortissa sisällä, no voitte kuvitella, asut siellä työpaikalla ja sulla on sun henkilökunta ja sun asiakkaat ja kaikki on niinku siinä koko ajan ja ei siinä mitään, se oli ihan kivaa ja mielettömän niinku kasvattavaa, sanotaan näin. Mutta olin niinku töissä vielä enemmän, niin päätin, että muutan sieltä resortin alueelta ulos ja siinä muutaman kerran muutinkin. Ja kun olin viimeisen kerran muuttanut vähän pikkusen astetta isompaan taloon ja isompaan niinku pihapiiriin, sain ison tontin ja muuta, kun oli 2 koiraa ja näin päin pois, niin siinä sitten alkoi tapahtua asioita. Mä olin ehtinyt kuukauden asua tässä talossa. Mulla oli ystävä siellä käymässä Suomesta lomalla. Me aina sen naurettiin, että hän tulee au pairiksi hoitaa koiria, koska mun työpäivät saattoi olla sellaisia aamu 7:00 saatoin olla 24 tuntia työpaikalla ihan kevyesti. Ensin niin kuin normaalia toimistotyötä ja palaveria ja suunnittelua ja rakentamista ja tätä ja sitten sen jälkeen tiimin kanssa seremoniaa. No jos niin kuin näistä seremonioista te voitte käydä googlaamassa, mikä se rytmiä on ja mitä siellä tapahtuu ja voitte googlata plant medicinea ja muuta. Ja tämä siis todellakin meillä on niin lääketieteellisesti lisenssoitu maailman ainoa varmasti niin paikka. Ja joo, anyways, niin helmikuussa 25, 21. päivä perjantai, hyvin muistissa on kaikki kellonajat ja muut 7 illalla aseelliset ryöstäjät hyökkäs kirjaimellisesti pyssyt paukkuen mun taloon ja ampuvat mun toisen koiran ja tästä tarinasta en nyt ala kertomaan sen enempää. Voitte mennä kuuntelemaan sen EFT-naputteluvideon, sen kakkososion. Siinä me hiilataan sitä sillä EFT-naputtelulla tätä tapahtumaa ja mä käyn sen siinä läpi. Ja se oli yksi semmoinen iso katalyytti siihen, että nyt on niinku kotiinpaluun aika niinku lähellä. Se turvattomuuden tunne ja se tavallaan se trauma, mitä siinä tapahtui, ja sitten se turvattomuuden tunne sitä paikkaa kohtaan niin kuin yleisesti ottaen, niin se sisäinen maailma muuttui sillä tavalla, että mä ajattelin, että nyt on pakko lähteä kotiin. Jo vuotta aikaisemmin mulla oli hyvin niin kuin vahva tunne siitä, että pitäisi palata Suomeen, mutta mikäänhän ei tapahdu koskaan ennen kuin sen täytyy tapahtua. Ja ajattelin, että mitenköhän tässä, katon tuonne taaksepäin, koska rakas koirani tuossa pötköttää, niin että mitenköhän tämä niinku tulee menemään ja miten mä saan mun koiran Mutta niinhän sekin vaan sit onnistui, että
kansainväliset kuljetusyhtiöt, jotka on erikoistuneet eläinten kuljetukseen, niin ottivat tämän homman haltuun ja Iksu saapui sitten. Mä saavuin Suomeen lokakuussa 25 ja hän saapui marraskuussa. Mä ehdin olla kuukauden ennen täällä ja sitten hän saapui Suomeen. Ja tässä me nyt ollaan. Hänellä on nyt oma saari. Pikkusen on erinäköiset maisemat ja meiningit. Ja mä oon ollut eläinkommunikoija vuodesta 2000 jotakin. Ja sitä hommaa lähdin tekemään silloin, kun 2012 jäin Finnairilta pois, niin täyspäiväisesti eläinkommunikoijaksi ja pitämään kursseja ja muuta. No nyt kun mä oon tullut takaisin Suomeen, niin palataan niin kuin sillä lailla juurille. Tämähän ei ole koskaan missään vaiheessa niin kuin poistunut tämä, että mä teen kommunikointeja. Ja sen lisäksi teen ihmisille tulkintoja, pidän kursseja, teen ihmisille yksityistulkintoja, teen ihmisille etätulkintoja, eläimille sama juttu. Pidän kursseja, opetan ihmisiä tekemään intuitiivisia tulkintoja, eläinkommunikointia, kaikkea tätä. Käyn puhumassa. Intohimoisesti palan niin kuin johtamisasioille. Mun suuri intohimo on niin kuin tämmöinen team leadership, eli niin kuin ihmisten ohjaaminen ja opastaminen ja sillä tavalla niin kuin sydämestä käsin niin kuin asioiden katsominen, ihmisten ymmärtäminen ja kaikki tämä, se on niin kuin osa tätä mun juttua. Mun nettisivulta voi käydä lukemassa lisää. Jos ketä kiinnostaa, nekin löytyy tästä mun kanavalta. Ja nyt sitten täällä Suomessa, nyt mä oon tässä saarella ja suunnittelen ja rakennan niin kuin tätä, mitä tästä nyt niin kuin sitten jatkossa seuraa. Ja nämähän on ihan mahtavia juttuja. Muutamia puhumiskeikkoja on niin kuin tullut jo. Paljon näitä tulkintoja ja muuta. Niin nyt sitten nyt rupesi tuulemaan, ovet paukkuu. Niin kannattaa jos kiinnostaa tällaiset asiat, niin kuin henkilökohtaisen tulkinnan saaminen, elämänohjausta, vähän niin kuin sykettä siihen omaan elämään, mihin suuntaan ja näin. Mulla on hyvin omintakeinen tapa tehdä tulkintoja. En käytä kortteja, tarotkortteja tai mitään. Sanotaan näin, että mun työ on yhdistelmä median, selvännäkijän ja eläinkommunikoijan työtä. Plus sitten vuosikausien tämmöinen counseling-työ tuolla Rytmiassa, tämmöinen, miksi sitä nyt suomeksi voisi sanoa, keskustelu. Me tehtiin ihmisten kanssa ihan siis niin kuin voisi sanoa keskusteluterapiaa. Autettiin ihmisiä niiden valtavien mullistusten ja traumojen keskellä. Meillähän siellä kävi ihmisiä laidasta laitaan. Kaikki mahdolliset tällaiset traumat, mitä nyt voi kuvitella, niin, ja addiktiot ja muut, mitä ihmisillä on ollut, niin on niin kuin nähty ja heitä on tullut autettua, pidettyä tilaa ja space holding on vähän se Suomessa, jos sanotaan pidetään tilaa, niin se vähän niin kuin jotenkin muuttaa sitä niin kuin käsitystä, mitä se tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että kun ihminen menee läpi jostain elämää suuremmasta, häneen vaikuttaneesta asiasta, niin sä horjumatta seisot siinä sen ihmisen vierellä ja pidät vaikka fyysisesti kiinni, jos niikseen tulee. Sitäkin on jouduttu tekemään jo. Mutta sä oot siinä, niin kun sä oot sellainen horjumaton muuri, johon se toinen ihminen tietää, että se voi luottaa. Ja tämä työ on auttanut mua itseäni ihan valtavasti niin pääsemään ja siinä niiden vuosien aikana. Se, mitä mä olen kokenut, niin on auttanut siinä työssä ja se työ on auttanut mua näissä omissa kokemuksissani. Ymmärrätte, kaikki liittyy kaikkeen. Kaikki on tällaista niin kuin hoponopono virtaa. No, tämän kanavan tarkoitus nyt on se, että mä en tule varmaan hirveän paljon pitämään tällaisia yksinpuheluita, mutta mä halusin kertoa vähän, että tiedätte, että kuka mä oon ja miten kaikki, niin kuin mä oon ihan tavallinen Tampereen likka täältä kotoisin tästä melko läheltä ja olen niin kuin asunut ympäri ämpäri Suomessa, sillä sinänsä niin kuin merkitystä, mutta kumminkin että tiedätte vähän, että mistä mä oon niin kuin lähtenyt. Ja nämä kaikki kokemukset, mitkä on muokannut minusta sen, joka olen tänä päivänä, niin haluan, että ne voivat auttaa muita ihmisiä omassa elämässään. Ja ne ihmiset, ketä mä tulen haastattelemaan, keiltä mä tulen kyselemään juttuja, ovat ihmisiä, jotka on
kanssakulkijoita, kanssamatkustajia, jotka on mun elämässäni jollakin tavalla vaikuttaneet, ovat tehneet minun jollakin tavalla vaikutuksen. Tulee olemaan suomen kielellä, tulee olemaan englannin kielellä, koska paljon ihmisiä, jotka on vaikuttanut muuhun, on englanninkielisiä. Tulen haastattelemaan ihmisiä Costa Ricasta, Amerikasta, Suomesta. On paljon nimiä jo listalla, ketä tullaan haastattelemaan. Tai ei oikeastaan haastattelemaan ehkä, vaan kenen kanssa tullaan keskustelemaan erilaisista elämän asioista ja niin kuin ymmärrätte, millä tavalla tästä elämästä selviää. Koska voin sanoa, että tässä nyt kun siellä minua katsotte, niin melkoinen selviytymistarina on. Ja mä en halua, että mun tarina kuolemista, ryöstöistä, aseet ohimolla, mantereen väliset muutot ja muut perhe-elämän keskellä äidiksi tuleminen 50-vuotiaana, kun puolisoni kuoli, niin tavallaan no niin sanotaan, olin saanut toki sen perhe jo aikaisemminkin, mutta meikäläisestä tuli sitten vielä semmoinen bonusmutsi siihen, niin ja isoäitihän mä oon aina ollutkin, mutta ei mikään pikkujuttu. Niin että nämä ei valu hukkaan, vaan ne voi auttaa sua pääsemään omassa elämässäsi eteenpäin ja ymmärtämään, että jumalauta, jos toi pipomuija on pärjännyt ja selvinnyt, niin mäkin selviän, koska sä selviät. Ja mä haluan, että tämä kanava on sellainen selviytymistarina. Ja jos sulla on tarina, jos sulla siellä on tarina, jos sulla on selviytymistarina, jos sulla on tarina, joka sietäisi tulla kuulluksi, joka on arvokas, jonka haluat tuoda esille, niin puhutaan. Laita mulle viesti. Ei mikään estä meitä keskustelemasta ja auttamasta taas muita. Pannaan hyvä kiertämään ja annetaan sitä, mitä meillä on antaa tuolta sydämestä. Kiitos hei, että olet siellä. Kiitos, että tulit tähän kanavalle. Aina kaikki sanoo, paina nappia, tee sitä ja tätä. Te tiedätte, mitä YouTuben kanssa pitää tehdä. Mä oon onnellinen, että olette siellä. Mä oon onnellinen, että mä oon täällä. Mä oon onnellinen, että mä oon hengissä, että mä oon päässyt Suomeen, että mä saan olla tässä ja puhua teille. Ja tästä tulee ihan mahtava matka. Jatketaan ykkösellä purkkiin, ei mitään editointia. Tää on se motto tässä hommassa. Ja olet arvokas, rakastettu, juuri sellaisena kuin olet. Pysy itsenäsi ja tästä jatketaan. Kiitos, että kuuntelit.